Luo uusi käyttäjä. Opettajastatuksella voit luoda uusia oppilastunnuksia. Tällöin kirjoitat lomakkeeseen oppilaan nimen. Voit antaa puhelinnumeron, jos haluat. Sähköpostiosoite on pakollinen. Ja sitten itse keksitty salasana. Valitse oikea kunta. Ja koulu. Ja tallenna tiedot. Tässä vaiheessa voit valita oppilaalle myös kurssit valmiiksi. Jotta tämä onnistuu, opettajan täytyy luoda kurssi ennen kuin oppilaat rekisteröidään tai he itse rekisteröityvät kartta-alustalle. Kurssi valitaan näin. Klikkaa haluttua kurssin nimeä ja nuolta, jolloin kurssi siirtyy oikeanpuolimmaiseen laatikkoon. Lopuksi tallenna kurssi.